Skål. Skål. Kahviaika. Kahviaika, mutta ei mikään juhla-aika. Joo, ei ole. Mullakin melkein kädet tärisee kiukusta tällä hetkellä. Nämä on mun kiukkukakut. Kyllä se vähän helpottaa, kun ottaa kahvia. Niin. Kahvia ja kiukkukakkua ja kiukkukastiketta. Laitaks mä tähän kakun päälle tämän? No en minä tiedä. Tätä voin näyttää. Kävin ostamassa tuolla oikein kahvilasta tuoretta kakkua, kun olin... Oli semmoinen olo, että nyt mä oon tämän ansainnut ja olen tämän tarpeessa ja sokerin tarpeesta. Toinen vähän hajosi matkaan, niin tämä on vähän rumemman näköinen. No sinä syöt sitä ja minä syön tätä. Voidaan molemmat maistella no, vähän kyllä, molempia. No sinä voi, niin. Mutta mä rakastan tämmöistä oikein suklaista suklaakakkua, vaikka itse suklaasta en tykkääkään. Onpas ihmeellistä. Suklaakakku on ihanaa. Mm-hmm. Tästä taitaa olla omena, vai mitä tuo on sitten? Omenapiirakka vaniljakastikkeella. Onko se omenapiirakka? Mm-hmm. Mm-hmm. Hyvä. Kyllä, tämä on ihan hyvä makusta on. Joo, mutta nyt se syy, minkä takia mä olen niin tuohtunut ja kakun tarpeessa. Niin, kuten tiedät, mä oon nyt vajaa vuoden ollut omaishoitaja. Joo. Ja tänään mulla oli... Valkeakosken vanhuspalveluiden kanssa tapaaminen, palaveri. Ja täytyy siitä sanoa, että mä en ole vihainen niille ihmisille. Ne vaan tekee työtään. Ne oli oikein mukavia. Siellä oli kaksi naista. Joo. Ne oli oikein ystävällisiä ja mietti mun kanssa ratkaisuja ja näin. Mutta ne noudattaa viranomaisten ohjeita. Ja heilläkin on korkeammalta taholta tulee. Korkeammalta taholta tulee, joo. Heillä tieto, että nyt täytyy näin tehdä. Mm. Niin aikaisemmin nämä omaishoitaja- ja vanhuspalveluasiat määriytyi kunnittain. Eli Valkeakosken kunta päätti, että... Kaupunki. Niin, kaupunki. Kaupunki. Joo. Kaupunki päätti, että kuka tarvitsee mitäkin tukea, kuinka paljon tukea se omaishoitaja saa, millaista apua se saa. Niin joka kaupunki päätti sen itse, mutta nytten Valkeakoski kuuluukin Pirkanmaan lainalle. Mm-hmm. Ja Pirkanmaalla on sitten taas ihan omat määritelmät ja ihan omat säännöt ja ohjeistukset sun muuta. Joten nyt kun tämä muutos tuli, niin niiden piti tarkastaa joka ikinen asiakas, että vastaako ne vielä niitä uusia kriteerejä. Joo, joo. Ja Pirkanmaalla on paljon tiukemmat kriteerit. Mm-hmm. Ja näiden uusien kriteerien mukaan, niin sä et enää tarvitse omaishoitajaa. Ja mä olin siellä tosissaan yli tunnin niiden kanssa palaverissa, koska se luki sen viime vuoden tiivistelmän, minkä se oli kirjoittanut, että mitä asioita minä teen. Että se laittoi, että hoidettava on 87-vuotias, hänellä on todettu sekamuotoinen muistisairaus, omaishoitaja on pojan tytär, asuu samassa taloudessa, huolehtii ruokaostokset, ruoanlaiton, tarkastaa tai kysyy, että onko lääkkeet otettu, pesee vaatteet, tämmöisiä arkisia asioita, mutta sitten myös toimii muistitukena. Totta kai se on tärkeä. Selittää asioita, auttaa arkiaskareissa ja muistuttaa niistä ja auttaa niiden selviytymisessä. Että oli kyseessä sitten niin kuin sun laskujen maksaminen, joo, ja pankkiasiat. Käy lääkärissä mukana. Sinä olet mukana sitten. Joo, me aina yhdessä arvioidaan sitten, minä yleensä soitan, teen ajanvarauksen, pistetään kalenteri ja sitten me lähdetään yhdessä, koska mä kun olen tässä vieressä, niin mun on helppo selittää, että mistä on kyse. Sinä olet usein vähän semmoinen, että sä vähättelet, että ei minulla mitään ole, niin minä sitten kerron sen totuuden. Mulla on hyvä tiimi siinä. No kyllä. Ja sitten usein niissä käsitellään niin monimutkaisia asioita, että mä sitten olen avustamassa. No sinähän oot ihan... Vai sinä olet minulle niin kuin sihteeri. Niin kuin sihteeri, juuri näin. Se on näin on, että se tosiaan. Niin nämä asiat kyllä hyvin menee tällä tavalla. Jos minä yksin jonnekin lähden, niin se tahtoo olla, että
ei se puolen väline ja se hoito sitten se. Ja mä tiedän kuitenkin, niin kuin mitä kieltä sä puhut. Mä tiedän, että miten, jos on joku monimutkainen asia, niin mä helposti sen selitän sulle ja käsitellään niitä yhdessä, että mistä nyt on kyse ja miten tämä hoidetaan, miksi tämä on tärkeä hoitaa. Joo. Siis moni suututtaa, että se ihan tuntuu, koska tosissaan nyt... niin ja se piti sanoa, että tämä on niin kuin päivittäistä auttamista ja siihen menee paljon aikaa ja siihen menee mun jaksamista ja mun hermojakin. Varsinkin jos on joku monimutkainen asia kyseessä. Totta ja se voi olla, että ne välillä harmittaakin ja sitten mä yritän kärsivällisesti selittää ja sitten me hoidetaan ne asiat totta yhdessä. Totta kai, kyllä. Ja se on meillä hyvin toiminut. Me kyllä, ollaan tosi kyllä. Hyvä tiimi, että me ollaan niinku opittu tuntemaan toisiamme ja mä tiedän, mihin sä tarvitset apua ja mä tiedän myös tarkalleen, missä sä pärjäät hyvin. Ja sitten kun se muistilääkäri antoi ohjeita, että se on hyvä, kun papalla on tehtäviä, niin sitten sä viet myös mun kirjastokirjat kaupungille. Joo, joo. Ja sitten taas minä autan toisissa asioissa. Kyllä, kyllä. No joo, mutta Pirkanmaan nyt kokee, että sinä olet liian hyvässä kunnossa. Etkö sinä tarvitse mitään omaishoitajaa? Ja minä olin sitten siellä palaverissa ja sitten mä kysyin, että kuka sitten pesee pyykit, ostaa jääkaappiin tuoretta ruokaa, heittää vanhat ruuat menemään, katsoo, että papalla on puhtaat vaatteet ja vaihtaa lakanat silloin tällöin. Kuka pitää huolen siitä, että pappa syö muutakin kuin ruisleipää ja kaurapuuroa? Kuka pitää huolen siitä, että mennään oikeassa kalenteripäivässä ja viikossa ja viikonpäivässä ja että kaikissa lääkärissä ja pankeissa ja sun muissa tulee käytyä ajallaan? Kyllä. Kuka pitää huolen näistä asioista, jos sinä et ole muka omaishoitajan tarpeessa? Sitten kanssa sanoi, että no... Että nyt tällä hetkellä kriteerit ei määriydy, mutta kyllä he tietävät sen, että jos mä en ole täällä tukemassa, jos sulla ei omaishoitaja, niin luultavasti ne vuoden päästä sitten toteutuu, koska sitten siis muistisairaathan menee nopeasti huonoon kuntoon, totta jos sitä kai. Ei treenata. Joo, ilman muuta. Niin sitten oli vaan sillä, että juu, ei voi mitään, pitää tilata yksityiseltä näitä palveluita, että täällä kävisi vaikka siivooja kerran kuussa ja kävisi joku hoitaja, joka tarkastaa, että asiat on kunnossa, mutta se on yksityiseltä puolelta, siitä pitää itse maksaa. Niin, no se on, että sitten ei, kaupunki ei maksa siitä. Ja mä oon vaan niin, mua ärsyttää se, että niinku, mä teen kuitenkin, niinku, mulla menee paljon aikaa näiden asioiden hoitamiseen ja musta tuntuu, että sitä ei arvosteta. Että sekin pieni omaishoitotuki, minkä mä oon saanut, jotenkin mä oon kuitenkin ajatellut, että okei, ne on antanut mulle tämän tittelin, tämä on mun vastuulla, minä hoidan nämä asiat. Kyllä. Minä hoidan laskujen maksamisen ja lääkärikäynnit ja mitä kaikkea arjessa nyt tulee vastaan, niin mä hoidan ne ilomielin, koska se on mun vastuulla. Mutta nyt sekin pieni tuki ja se titteli viedä, että ei se semmoista tarvitse. Ja sitten jotenkin mua kuitenkin ihmetyttää se, että kun... Joka päivä on lehdissä ja uutisissa, että hoitajista on pulaa ja hoitajatkaan ei saa riittävästi palkkaa. Niin sitten ne mieluummin kyllä karsii mut nyt pois siinä tiedossa, että kaikki ennaltaehkäisy sitten myös menettävät sen. Vuoden päästä sä tarvitset sitten enemmän hoitoa. Mistä ne hoitajat sitten ottaa, kun hoitajia ei ole? No minäkin joudun sitten tuonne sairaalan takana on niitä vanhojen koti. Hoitokoti. Hoitokoti vai mikä se nyt on se nimeltään. Niin sinne joutuu sitten ilman muuta menemään. Mutta kyllä tämä olisi, kun jos kerta on sitä, että pidetään mahdollisimman pitkään kotona. Niin... Sitä varten ne omaishoitajat on yleensä. No niin on joo. Mä oon vielä paljon läsnä. Ei omaishoitajan tarvitse asua samassa taloudessa. Mm. Mä asun samassa taloudessa. Niin, että sieltä on aina lähellä sitten. Jos mulle jotakin tulee, niin tosiaan niin se on sitten... Jos jotain tulee tai vaikka ei tulekaan, niin sitä kautta mä pidän tätä arjen rytmiä yllä, niin tulee 3 kertaa päivässä syötyä. Ja kyllä. Mä aina välillä katson, että sulla on vesilasi, että tulee riittävästi juotua, kun ne on semmoset, mitkä nopeasti unohtuu. Niin... Mm.
kyllä mua ihmetyttää, että nyt sekin pieni, niin kuin pieni tuki, mitä mä oon siitä saanut, niin se karsitaan pois, koska ne on sitä mieltä, että ei vanhukset tarvitse tämmöistä apua. Kyllä ne tulee toimeen. Odottaako ne sitten, että kaikki vanhukset kuolee? Niin, vai kaipaa niin kuin, ne sitä meinaa sitten. Että säästyypä rahaa. Ne pääsevät helpommalla. No näin on, mutta... Mua, niin kuin, mä en olekaan tiedä, tässä, mä en niin kuin tiedä, mitä mä sanoisin. Mä olen sen kannalta tosi pettynyt kaikkien ikäihmisten puolesta ja varsinkin muistisairaiden ikäihmisten puolesta, että musta tuntuu, että niin kuin, valtio ei halua pitää heistä huolta. Mm. Kun tämäkin pieni tuki, että mä saan olla omaishoitaja, joka auttaa arjen askareissa ja ennaltaehkäisee sitä, että muistisairas joutuu hoitokotiin jonain päivänä. No sitten se on kallista. Sitten se tulee kalliiksi. Sitten se kalliiksi tulee. Eli ne säästää nyt pari sataa euroa kuussa, mitä ne minussa säästää. Mm. Ja sitten kohta ne sitten se takautuu, kun ne joutuu ottamaan nämä kaikki ikäihmiset sinne palvelukoteihin. Sitten tietysti sitten semmoinen, jos sitä on, niin kuin minullekin, jos omaisuutta on, niin kyllä se sitten tyhjenee, se maksetaan jokaisesta näistä, mitä toimitaan. Joku ihminen toimittaa sitä, niin tosiaan, niin minulta se raha, mikä siellä pieni on, niin tosiaan, niin se häipyy sitten. Mä en niin kuin ihan ymmärrä tätä ajatusta, että mikä niillä siinä on ajatuksena, mutta sitten täytyy sanoa, että niin kuin mä sulle kerroin jo, tapasin sitten kaupassa äsken yhden rouvan, joka on kehitysvammaisen tyttärensä omaishoitaja. Joo, kyllä. Sanoi, että hänellä on ihan sama. Että ne ovat väittäneet, että se tytär paranee, ei se tarvitse omaishoitoa. Sillä on Downin syndrooma. Että ei ole näköjään niin kuin vanhuspalvelu ainut, jolla puolella yritetään nyt karsia niin kuin kaikista hoidosta ja avusta ja tuesta, vaan näköjään myös tässä. Ja mua harmittaa, kun mä sitten sen rouvan kanssa juttelin, niin kun hänkin sanoi, että meillä molemmilla menee niin paljon aikaa ja voimia siihen, että kun pitää olla läsnä ja auttaa ja selittää. Me tehdään se ilon mielin, koska me rakastetaan niitä meidän läheisiä. Kyllä. Niin, että ei saa mitään arvostusta, kun kaikki vaan karsitaan pois. Mm. Et sinä tee mitään työtä. Ei sinua tarvita. Minulle sitten se menisi tämmöiseen hommaan. Minulla sormia pyörittäisi, jos täällä et olisi täällä tässä huusollissa mukana. Ja sitten tässä on ihan pieniä juttuja niin kuin välillä. Ei niitä nyt tarvitse kaikkia julkisesti kertoa, mutta tavaraa saattaa kertyä johonkin nurkkiin. Niin sitten minä tuun vähän väliä ja siivon niitä. Ja sitä mä vaan ajattelin, että jos mua ei täällä olisi ja jos mä en kokisi, että tää on mun vastuu, niin missä kunnossa olisi huusholli ja vaatteet ja kaikki jääkaapit ja sun ruokailu ja kaikki. Niin, mutta ilmeisesti mieluummin ne sanoo näin, että kyllä se pärjää. Ja... No niin, se on helppo sanoa. Niin, ne on helppo sanoa. Niin. En tiedä sitten, jos tulisi se päättäjä tänne käymään ja sitten olisi muutaman viikon tässä, niin näkisi minkälaista se on. Toi oli niin hyvin sanottu. Mä sanoin hänelle samaa, kun se sanoi, mä en nyt vielä suostunut siihen, että ne ottaa multa sen omaishoitotittelin pois. Se sanoi, että heillä on kokous, kuun päätteeksi hän ottaa asian puheeksi. Mm. Ja mä sanoin, että ota puheeksi, mutta kyllä me molemmat nähtiin, että ei ne kriteerit toteudu nyt, nämä uudet Pirkanmaan kriteerit. Eli kyllä se multa kuun lopussa lähtee se titteli. Niin se sanoi, että no voi hän sen arviokäynnin tehdä vielä kerran, että tulla puoleksi tunniksi. Ei se puoli tuntia sulle mitään kerro. Että sit pappa kertoo sulle, että kyllä hän tiskaa aina käsin ja kyllä hän lämmittää valmis keittoja ja tekee pihatöitä. Että kaikki kunnossa. Mm. Sanoin, mutta ei se totuus siitä näy. No ei tietenkään. Että ei se puolen tunnin käynti kerro sulle mitään. Joo, kyllä. Mä sanoin ihan saman asian kuin mitä sä sanoit, että tulispa kuukaudeksi tänne, niin sitten se tietää, mikä on totuus. Kyllä, tarviaanko. Ja kyllä sanoin, sinä et ole tyhjän panttina kyllä ollenkaan. Sen mä sanoin hänelle kans. Mä sanoin hänelle, että se pieni tuki, mitä mä saan, periaatteessa mulle siinä ei ole mitään väliä. Mutta mulle
on väliä papan tulevaisuus ja papan hyvinvointi. Ja mun mielestä, jos multa viedään se titteli, niin mulle annetaan oikeus, että no mä voin lähteä vaikka puoleksi vuodeksi muualle ja sä jäät yksin. Koska he kokevat, että mua ei tarvita enää. Mutta se todellisuus on eri. Mikä on se papan vointi sitten puolen vuoden päästä? Kyllä se on, sen tietää ilman muuta, että se tulee se elokuun viimeinen päivä hyvin äkkiä. Mä sanoin sille kanssa, että okei, välillä täällä jää toi jääkaapin ovi auki. Mitä jos se on jonain päivänä se on hella? Mm. Niin tällä hetkellä se on hyvä, kun mä oon täällä, niin mä huomaan, niin mä sitten suljen. Joo, totta kai, kyllä. Tiedätkö? Niin, mutta ne kokee, että joo, ei se muistisairaus ole niin paha, että ei siellä ketään tarvita. Ihan hyvin yksin se voi olla. Tai sitten onhan sillä rahaa, voihan se maksaa, että joku siivooja käy ja hoitaja käy ja kaikki tällaiset. Minä en niihin osaa sanoa mitään tuommoisia. No minä tiedän sinut, että sinä sanot, että kyllä minä pärjään, en minä millekään siivoojalle mitään maksa. No jos niin sieltä tulee sanot. Lasku, niin pakkohan se on maksaa sitten, tietenkin. Joo, mutta mä en halunnut niinku valittaa omasta puolesta, vaan mä halusin tuoda tämän asian esille niinku kaikkien omaishoitajien ja sitten no sekä ikäihmisten että muiden, jotka tarvitsevat apua kannalta, koska mun mielestä me tehdään tärkeää työtä ja mun mielestä se on todella tärkeää, että me ollaan ne läheiset, jotka pitää huolta siitä omaisesta, sen sijaan, että joku tuntematon täällä kävisi 10 minuuttia viikossa. Joo, ei se kyllä. On se ihan eri se asia. Se on eri asia ihan niin tosiaan. Että kyllä, minä tykkään, että sinä tässä olet ja tuolla ylhäällä on paikka, missä sinä sitten yläkerrassa. Joo. Ei sen korkeamman. Ei. Vielä nuori ihminen. Mutta joo, mua harmittaa, kun mä koen, että meitä ei arvosteta ja tätä työtä ei arvosteta. Niin sen takia halusin tuoda tämän asian esille ja puheeksi. Juu. Siinäpä se olikin se. Mistä se oli. Tämä on nyt tämän kuun lopussa, 27. päivä, ne tekee sen lopullisen päätöksen, mutta koska pitäähän niiden noudattaa viranomaisten ohjeistusta ja se on tärkeää, että ne on reilua kaikkia kohtaa ja jos koko Pirkanmaalla on nämä säännöt, niin sitten ne koskee meitäkin. Mm. Niin sitten se tarkoittaa sitä, että omaishoitajaa ei tarvita. Kai ne sanoo, että kaupunki pistää myyntiin tämän asunnon ja sillä siisti sitten ja sitten viiää minut tuonne tämän sairaalan taakse niihin palvelukotiin. Palvelukotiin, niin. Kyllä minä mielellään täällä kotona olen. Mä oon samaa mieltä. Yksi mikä mua vähän kans mietitytti siinä, että ne sanoi, että joo, no onhan se nyt silti omien sukulaisten ja perheen vastuulla se niin kuin vanhempien hoitaminen, mutta silti niin kuin meidän tapauksessa se nyt on niin, että se on minun vastuulla. Se on sinun vastuulla. Ja sitten kun minä olen ollut reissussa, niin mä olen aina järjestänyt, että okei, tuona viikonloppuna Liina käy ja tuossa käy äiti ja tuossa käy Hannu. Ja sitten me ollaan sovittu, että kuka soittaa milloinkin. Jotta ja sitten oli maanantaisin hoitaja, tiistaisin Mielikki, perjantaisin Olivia Gubbe. Niin kyllä mä olen ne järjestänyt, vaikka olen ollut muualla. Kyllä, niin, sitten kyllä. Se ei olisi enää mun vastuulla, niin sitten saa pappa jäädä tänne peukaloita pyörittämään. Ja se on niin. Ja kesä tulee nyt ja kärpäsiä on eilen illalla, kun tuossa tein sen ojan kaivoin tuohon tien varten, kun onneksi rupesi vesi lähtemään takapihalta, niin itse sai vähän väliä ajaa pois, kun isoja koltiaisia oikein. Niin. Tekissä nyt kuulet, kun sulla on uudet kuulolaitteet, jotka me yhdessä hankittiin niin, sulle. Kyllä, kyllä. Yhteiskunta ei antanut pinnin pyöryläistä tähän, että tämä on ihan omasta pussista maksettu. Omasta pussista ja yhdessä me tutkittiin niin, ja mietittiin, niin, mikä se on paras ja käytiin Tampereella. Kyllä, kyllä. Monta kertaa. Niin. Joo, mun terveiset kaikille omaishoitajille ja läheisille on, että teette tärkeitä työtä, vaikka kunta ei teitä arvosta. Kyllä. Ja olisi ihanaa, jos tähän tulisi muutos parempaan päin, varsinkin nyt, kun hoitajia on vähän ja muutenkin hoitajilla on liikaa töitä ja liian vähän palkkaa, niin luulisi, että
niin kuin valtio arvostaisi sitä, että me omaiset tehdään oman osuutemme. Kyllä. Ei tarvitse sitä kaupungin työntekijöitä tulla tänne. Juuri näin, joita ei muutenkaan riitä. Mm. Ylistetäänkö omaishoitajille? Tehdään näin.